Jonas Ruohomäki, Härmä pelasi 2014 Regions Cupin ottelun Urjalan palloseuraa vastaan. Ensimmäisen kierroksen peli, minkälaisia muistoja 3 vuoden takaa? No kerrankin pääsin maalin makuun, että kyllä sinne jäi hyviä muistoja jäi myös, mutta ei se pelillisesti mitään noista tiettyä muistoa kyllä antanut. Viime kaudella vitosessa Härmä kakkosen paidassa heilutit kans verkkoa Urpsia vastaan. Taidat tykätä Urpsista. Kyllä se on aika suotuisa vastustaja ollut mulle, mutta sanotaanko näin, että kyllä Urpsi se on aika haavoittuvainen puolustus heillä, että kyllä sieltä aika helposti pääsin myös tekemään ne maalit. Tai mitä Regions Cup tai Cup-pelit ylipäätänsä merkkaa sulle pelaajana? Sytyttääkö Cupin pelit? Kyllä ne sytyttää. Se on justiin tulos tai ulos meiningillä, niin kyllähän se oman jännityksensä tuo siihen. Ja kyllä tässä nyt vuosien varrella on tullut hyviä pelejä, hyviä ja huonoja muistoja myös näistä Cup-matseista. Kyllä se sytyttää. Mikä on paras Regions Cup-muisto? Kyllä se on se, kun me lähdettiin pidemmälle reissulle, missä Janne-Erik Isosomppi sitten pisti hattutempun se peli. Taisi olla IPS vastaan. Joo. Kyllä. Mites sun pelaaminen lauantaina on vielä vähän epävarmaa. Haluatko kertoa miksi? Takareisiin vammoja ollut nyt kummassakin jalassa, että siellä on ilmeisesti on niin tukossa ilmeisesti paikat, että pääsen huomenna onneksi hierojalle, katsotaan sen jälkeen tilanne paremmin. No, toivotaan, että oot lauantaina kunnossa ja Urpsin verkkoheilu jälleen. Kiitoksia, Jonas. Kiitos.